Kimbo. No niin, kaikki saatanan patonkin naamat. Se on Neverlast 3 trilogian päätös, kolmososa. Ja tää on Tripla Concorde Grape Kose Eili 5.3. Eli Kose ja pikku Grape Twistillä. Ja odotuksissa ennen kesäinen töräytys. Katsotaan millaista on. Wow. Siinä on punertavaa. Se on punaista. Se on punaista. Vittu, se on punaista. Okei, tähän tarvii kaksi kättä, mutta ei noin. No, kaadetaan. Wow. Se on punaista. Se on ihan punaista. Vitun päähetä. Kreippi. Eikös kreippi ole jotain? No, verikreippi on punaista, mutta siinä luki kyllä. Onko se niinku kreippi niinku? Mistä viiniä tehdään? Vittu. Joo, se on aika mehevän väristä kyllä. Wuh. Vahtosaa kamaa ainakin. Kyllä tässä olisi pitänyt kahdella kädellä kaataa niinku reunaa pisi. Ei tämä muuten toi tule koskaan. Voi vittu. Tässä on hetken odotella. Okei, mä tuun kohta takas. No niin, nyt sä tos hetken aikaa vahto saanut valuja. On kyllä tymäkän näköistä. Se on ihan niinku näkyisi joku hedelmä lihat sun muut, vaikka ne ei varmaan ole, mutta joo. Ja tossa tauolla googlasin greipin, että se todella viinirypäle, ei greippi, mikä nyt jokaisen pitäisi tietää, mutta mun kaltainen mongoloidi ei tiennyt. Mutta maistetaan nyt toi noin Neverlast 3:sta viinirypäle Goose. Wow. Todella no nyt kyllä maistelun jälkeen jää niinku kyseenalaiseksi, että mikä se on kyllä todella viinirypälemäinen. Maistuu aivan vittu viinirypäle, että sit sen goose pian happamuus siihen perään. Taisi kyllä niinku joku kesällä sen aivan kurko juoma. Aivan huikeeta kamaa kyllä. Jos ikinä tulee missään vastaan, niin ottakaa ostoskori Neverlast 3, 5/5.